Mä oon Noora ja lahopäänä taas unohdin laittaa herätyskellon päälle, kun luin koko illan tenttiä. Nyt on kiireet, pakko jatkaa matkaa. Jyväskylässä on kiva pyöräillä ja käppäillä, mutta ei me kaikki voi asua ihan tälleen kiveenheiton päässä opiskelupaikasta. Sen takia on kiva, että täällä on äärettömän hyvät kulkuyhteydet. Mun valinta liikkumiseen on pyörä ja liikki. Voi ei mulla ole yhtään rahaa. Onneksi mä kerkeen vielä hakea linkkipalvelupisteestä uuden arvolipun. Joo, hyvä idea. En tässä ole mitään kiirettä. Hopsan! Moi! Nyt mä näytän teille, miten linkki pysäytetään. Eli ei lätkäpötköä, yhdellä kädellä pieni vaivainen heilatus, eikä kahdella kädellä ympyrää, vaan selkeä suora asento, pieni polvikoukistus, 90 astetta, heilutus ja hymy kuskille. Välillä tuntuu, että on ihan liian kiireinen aikataulu. Pitäisi olla mahdottomalla tahilla eri paikoissa päiväaikana. Onneksi silloin voi tulla vaan linkkiin istuskelemaan, korjata kaikki viimeiset tehtävät, katsella ikkunasta ulos ja nauttia maailman menosta. Mun mielestä ihmisten pitäisi aina miettiä vähän pidemmälle kaikkia tekoja, että kaikki tää mitä meillä on nyt ei välttämättä ole samanlaista sit tulevaisuudessa. Et mun mielestä on ainakin kiva tulla nauttia puistoa aina nurmikolla hengailusta ja lintujen laulelusta ja lueskella täällä rauhassa. Ja kaikki asiat ei tarvitse olla aina niin suuria. Et teot voi olla ihan semmosia pieniä jokapäiväisiä juttuja, millä tää maailma olisi vähän mukavampi paikka sit tulevaisuudessakin. Että pidetään tästä kiinni mitä meillä nyt on. Tää on mun pieni teko. Mikä on sun?